Päälle päälle! Hyvä! Hyvä! Tilanne tasa! Hyvä! Hyvä! Pälle vaan! Tilanne on tiukka! Tilanne on tasa! Kädet ylhäällä, Aleksi ja Tuomas. Molemmat. Ja päälle vaan. Jakuman. Hyvä. Takaisin sinne keskelle. Tuomas johtaa. Päälle. Jatkuu. Myös muille. Hyvä. Sen ei tarvitse jatkaa vaan. Leuka alas, Aleksi on kädet ylös ja putkaa sinne. Valti tsekkaa ja lällä. Päälle vaan. Tuomas johtaa nyt 3 pisteelle taas. Päälle vaan. Oi. Onks hereillä? Joo, hyvä jatkuu. Päälle vaan. Kädet ylös. Ei sakkaa vedä. Hyvä, se oli hyvä. Aika. Jatkumaan.